Tervetuloa Vaikuttava työnantajabrändi podcastin pariin. Täällä Etterissä tuttuun tapaan Eminen Susanna. Ja tämä on Eminen suomenkielisen podcastin jakso numero 143. Meillä on tosiaan myös englanninkielinen podcasti. Se ilmestyy keskiviikkoisin. Liittyy samaan Vaikuttava työnantajabrändi alaiseen teemaan, osaajan markkinointiin, human to human markkinointiin. Jaksot, viikoittaiset jaksot eivät ole samoja kuin mitä tämä maanantainen suomenkielinen jakso on, eli kannattaa kurkistaa siihen. Podcastiin liittyy myös oma blogi modernemployerbrand.com-sivustolla. Hei, me eletään tätä podcastia nauhoittaessa niin tätä koronapandemian aikaa. Ollaan oltu nyt eristyksissä melkein 10 viikkoa. Eminessä me tosiaan aloitettiin etätyöt vielä myös viikkoa aiemmin, eli en ole nähnyt Eminen tiimiläisiä kollegoitani hurjan pitkään aikaan. Tämä sosiaalisessa eristyksessä oleminen on vaikuttanut meihin jokaiseen omalla tavallaan. Just eilen tuolla Instagramissa kommentoin yhden tutun julkaisua, jossa hän valitti sitä, että hän on niin ekstrovertti, että hänellä alkaa niin kuin todella ahdistaa se, että ei ole sosiaalisia kontakteja päivittäin riittävästi, ei pääse juttelemaan työkavereiden kanssa, ei pääse kahville lounaille ihmisten kanssa, että hän niin kuin todella kärsii tästä ja haluaisi jo kohta sen ajan takaisin, että pääsisi sinne työyhteisöön ja työpaikalle takaisin. Ja moni yhteinen tuttumme kommentoi, että mulla on sama juttu. Ja mä kommentoin sitä niin, että no itse asiassa mulle tämä eristäytymisen aika ei ole ollut sosiaalisesti lainkaan haastavaa. Mä oon enemmän introvertti ja mä oon tavallaan nauttinut siitä, että mä saan luvan kanssa ilman yhtäkään tavallaan omatunnon tuskaa käpertyä tänne kotiin, tehdä täällä yksinäni omia juttujani ja tavallaan olla niin kuin mahdollisimman vähäisessä kontaktissa kenenkään kanssa. Ainakaan tavallaan niin kuin yhtään ylimääräistä kontaktia ei tarvi niin kuin harjoittaa. Ja ainoa haittapuoli tässä mulle on se, että introvertille on hirveän helppo erakoituminen. Ja mua suoraan sanottuna pelottaa se, että mitä pidempään tämä eristäytyminen kestää, niin sen tavallaan vaikeammaksi. Mä luulen, että mulle tulee se, että mä täältä sen niin kuin lähteminen sitten täältä sinne ihmisten pariin. Ja tietysti niin kuin työnantajalle ja yrittäjälle sellainen ajatus on mahdoton. Ja koska se on ollut mulle enemmän ehkä semmoinen, en mä nyt sano, että epämukavuusalue, mutta ei kuitenkaan luontainen, että niin kuin on joutunut harjoittamaan valintaa siinä, että koska lähden toimistolle ja koska tapaan ihmisiä ja niin, että mun tavallaan energiataso jakautuu hyvin, niin mulla on niin sellainen pelko, että se mun kynnys on niin kuin megalomaanisesti kasvamassa ja mulle tulee olemaan vaikeaa sit se palautuminen takaisin. Ja mä veikkaan myös, että aika moni meistä on oppinut itsestään yhtä sun toista tämän eristäytymisen seurauksena. Just esimerkiksi liittyen siihen, että kuinka paljon sitä sosiaalista stimulointia todella tarvitsee pysyäkseen järjissään. Ja mä ajattelin tässä Vaikuttava työnantajabrändi podcastin jaksossa puhua mahdollisimman kansantajuisesti introversiosta ja ekstroversiosta. Nämä on kaksi ihmisen luonteen piirrettä, persoonallisuuden piirrettä tai muotoa, mikä nyt olisi yksinkertainen tapa kuvata niitä. Ja nämä ei ole siis mitenkään niin kuin ainoat ihmisen persoonallisuuden piirteet, että niitähän on todella paljon muitakin. Ja tämmöiset ihmisen niin kuin yksilön ulospäin näkyvät luonteen piirteet, niin tulee kyllä hyvin tutuiksi rekrytointityössä ja niin kuin pakostakin, koska niitä joutuu arvioimaan silloin, kun niitä rekrytointiriskejä pyritään minimoimaan. Ja tietysti sitten myös ihmisten johtamistyössä
erilaiset luonteenpiirteet tulee tutuiksi, mutta eri asia on sitten se, että kuinka paljon esihenkilöt kiinnittää niin huomiota tai analysoi tai pohtii, että mitä tällä tiedolla pitäisi tehdä, kun mä näen, että nämä ihmiset on erilaisia. Ja miten tämä liittyy vaikuttava työnantaja brändiin, niin osaajan markkinointi ja viestintää tehdessä on tosi tärkeää ymmärtää, että me ihmiset ollaan tosi erilaisia persoonia, erilaisia kokonaisuuksia, ja meidän ajatteluun, toimintaan, huomion voittamiseen, tähän kaikkeen niin kuin vaikuttaminen ei ole semmoista niin kuin yhden muotin mukaista monistamista, ja että me voidaan sitä meidän vaikuttamisen todennäköisyyttä kasvattaa aina, kun me ajatellaan vähemmän itseämme ja omia tarpeitamme ja enemmän sitä ihmistä ja yksilöä, jota me halutaan tavoittaa. Viestejä kirjoittaessa on kerta kaikkiaan tosi tärkeää ymmärtää, että kelle sitä viestiä kirjoittaa, miten se asia kannattaa esittää, jotta se menisi todennäköisemmin perille. Aika moni kirjoittaja, joka ei ole niin harjaantunut tässä käyttäytymistieteessä edes tämmöisellä niin kuin persoonallisuuspiirre, työpersoonallisuuspiirretasolla. Ja minäkään siis en ole mikään käyttäytymistieteen niin kuin syvä asiantuntija. Mulla on vaan ollut elämänmittainen jostain syystä kauhean niin kuin vahva kiinnostus ollut aina ihmisen käyttäytymiseen. Ja mä oon ollut siinä jo kouluaikana esimerkiksi psykologian opettajan mukaan niin kuin jostain syystä hyvin niin kuin luontaisesti vahva. Ja sitten tietysti ammattini vuoksi, kun olen lähes 20 vuotta ollut HR niin kuin kärjellä kiinni kasvuyritysten arjessa ja puolet työurastani tehnyt rekrytointia ja työnantajakuvaa ja niin kuin näin poispäin, niin tietysti sitten minulla on ollut niin kuin ihan mieletön mahdollisuus syventää sitä kiinnostusta ihmisten käyttäytymiseen sitten tästä niin kuin työpersoonallisuusnäkökulmasta. Mutta mä tykkään näissä asioissa yleensä, kun mä en ymmärrä jotain, tai mä haluan kysyä yksityiskohtaisesti jotain. Mä tykkään Juho Toivolan ja Kirsi Laineen kanssa puhua näistä, koska he on niin kuin kaksi semmoista mulle niin kuin läheistä tuttua, jolla ja ihmistä, jolla on niin kuin, joiden ammattitaitoa työpsykologeina arvostan niin kuin ihan superkorkealle. He on hirveän hyviä kaikupohjia sitten itse testaamaan, että onko mä ymmärtänyt jotain oikein. Mutta joka tapauksessa mä oon siis hyödyntänyt sitä ihmisen käyttäytymiseen liittyvää niin kuin kiinnostusta ja kasvattanut omaa osaamista siitä 20 vuoden aikana tosi paljon ja myös niin kuin sit työpersonaalisuusymmärrystä kasvattanut ja syventänyt, ja se on yksi semmoinen tosi tärkeä asia mulle henkilökohtaisesti ammatillisesti itse esimerkiksi, kun mä kirjoitan erilaisia viestejä, kun mä kirjoitan vaikka, mä just ennen kuin rupesin nauhoittaa tätä jaksoa, niin mä lähetin yhdelle potentiaaliselle uudelle asiakkaalle tarjouksen, ja sitä tarjousta moneen kertaan tavallaan jumppasin myös siitä näkökulmasta, että missä järjestyksessä mun kannattaa nämä asiat esittää, että onko se vastaanottaja todennäköisesti tämän tyyppinen vai tämän tyyppinen ihminen, haluanko hän nämä tiedot vai nämä tiedot ensin, pitäisikö mun avata tätä vähän enemmän vai kiteyttää tämä, vai pitäisikö mun hyödyntää visuaalista viestintää mieluummin kuin sanoja, että mä todella paljon tavallaan niin kuin hyödynnän sitä mun omaa ymmärrystäni siitä ihmisten persoonallisuuden piirteistä, kun mä mietin, että miten mä tavallaan vaikutan ja saisin tämän mun asiani läpi silleen niin kuin mulle suotuisalla tavalla siinä vastaanottajassa. Ja se on musta tosi tärkeää ihan kaikessa osaajamarkkinoinnissa, että me ei projisoida meidän omaa persoonaa, kun me kirjoitetaan vaikka sitä työpaikkailmoitusta. Mä oon puhunut tästä siinä jaksossa, jossa puhun niin kuin sanojen merkityksestä. Sitten on jo vähän aikaa. Se on tuoreempana tuolla englanninkielisenä. Tästä samasta aiheesta on niin kuin joitain jaksoja sitten puhunut, miten paljon sanoilla on merkitystä myös työpaikkailmoitusta kirjoittaessa. Esimerkiksi jos kirjoittaja itse on pikkutarkka detaili-ihminen, niin kuin tosi moni viestintäihminen on syystäkin. Munhan niin kuin oma heikkous viestintäihmisenä sitten taas on se, että mä en ole pikkutarkka detaili-ihminen. Ja sitten mulla on kaiken lisäksi vielä huono näkö ja paha taittovika, niin mä joudun oikoluettaa omia tekstejä aika paljon, koska mä en vaan siis näe, jos mulla on taittoviestä johtuen esimerkiksi jotenkin kirjaimet väärässä järjestyksessä tai muussa.
Mutta että yleensä siis, jos niin kuin HR pyytää viestinnän apua työpaikkailmoitusten kirjoittamiseen, niin sitten niissä näkee niissä työpaikkailmoituksissa, kuinka niin kuin detaljitarkkoja ne on. Ja se on ok silloin, kun se lukijakin on. Että se tehtävä, niin kuin tehtävä tai se ideaali ihmistyyppi, jota siihen niin kuin persoonallistyyppi ja ne niin kuin luonteen piirteet, jotka on niin kuin vahvuuksia sen tyyppisessä tehtävässä, niin jos siinä niin kuin tarvitaan pikkutarkkaa huolellista detaili-ihmistä, niin silloin se on tavallaan just oikein tyyppinen viesti. Mutta jos siinä haetaankin vasta tavallaan niin kuin täysin päinvastaista tyyppiä, niin sen työpaikkailmoituksen viestin vaikuttavuus romahtaa. No, työpersoonien ymmärtäminen on tärkeää ja tarpeellista meille kaikille työelämässä, vaikka ei yhtään viestiä kirjoitettaisi ja harjoitettaisi rekrytointia ja johdettaisi ketään, koska myös sitten se niin kuin vuorovaikuttamisen ja yhteistyön näkökulmasta se on tosi tärkeää. Mulla on ollut aina tapana omien työntekijöiden kanssa sille säännöllisen epäsäännöllisesti testauttaa meidän omia työpersoonia niin kuin sen vuoksi, että ne tarjoaa sitten semmoisen keskustelun, niin kuin näistä asioista keskustelulle hyvän pohjan. Ylipäätään siis haluan sanoa, että kaikki tämmöiset työpersonaalisuuden testausmenetelmät, niin niistä ei pidä koskaan lukea niin kuin mitä lapusta tai tietokoneelta tulee ja ottaa sitä niin kuin 100-prosenttisena totuutena, kun se on vasta selkäranka ja siihen tarvitaan sitten se niin kuin se henkilö, jota tämä asia koskee, niin hänen kanssaan käytävä keskustelu, jotta hän sitten osaa antaa sinne ne oikeat tavallaan mittasuhteet, painotukset, ne värit lihaluiden ympärille. Se on vain ikään kuin keskustelurunko. Kun ymmärtää paremmin vaikka kollegoiden toimintatapojen taakse, niin on paljon helpompi vahvistaa yhteistyötä sen sijaan, että sitten se toisen tavat niin kuin alkaa vaan ärsyttää ja heikentää sit sitä halukkuutta tiimityöskentelyyn. Ja sama koskee kyllä ihan vaikka parisuhteita tai ystävyyssuhteita. Moni tuntee mut Hebo-ajoilta yrityskulttuurin rekrytoinnin sanansaattajana ja kehittäjänä, ja siinä mulla on ollut aina keskeisenä kantavana teemaa nimenomaan se molemminpuolinen ymmärrys toisille ominaisista työpersonan piirteistä ja toimintatavoista. Ja se toinen osapuoli, kun on yritys, niin yrityksilläkin on omat persoonat. Se on se strateginen yrityskulttuuri. Ja niillä ihmisillä, jotka siellä niin kuin sitä, vaikka työntekijää on palkkaamassa, sillä esihenkilöllä, kollegoilla, HR:llä, kaikilla heilläkin on omat persoonansa ja omat työtapansa, omat preferenssinsä, miten he haluaa niin kuin toisten kanssa toimia. Ja silloin, kun me puhutaan tavallaan tästä niin kuin yrityskulttuurin rekrytoinnista, niin puhutaan siitä, että miltä minusta tuntuu nyt sitten työntekijänä, mitä odotuksia mulla on sitä kohtaan, että mä voin olla oma itseni tässä työpaikassa ja työyhteisössä, että mä saan toimia täällä niin kuin mulle on luontevaa ja luontaista. Niin kuin mä tuossa alussa sanoin, että nyt tämän eristyksen vuoksi niin mä oon saanut hyvällä omatunnolla eristäytyä tänne kotiin, olla täällä, olla lähtemättä ja tapaamatta ketään. Se on mulle luontaista. Tällä tavalla mä saan olla oma itseni. Mun ei tarvitse tavallaan niin kuin toimia mun todellisia tarpeita vastaan. No, mitä paremmin pystytään tunnistamaan ja kiteyttämään työyhteisön tavallaan ne vahvat persoonat ja sitten ne niin kun seuraavan tason persoonallisuuden piirteet, eli se yrityskulttuurin persoonallisuuden piirteet, ja tunnistamaan tavallaan niin kun, ja yhdistämään meidän omat vallitsevat piirteemme, se luontainen, mieluinen toimintatapa, mukavuusalue, niin sitä paremmin pystytään myös arvioimaan, että hei, että tuleeko tämä suhde toimimaan luontaisesti vai joudutaanko me tekemään sen eteen kauheasti töitä, vähän niin kuin parisuhdekin. Ja se, että sen eteen joutuu tekemään kauheasti töitä, niin se ei ole siis välttämättä huono asia, mutta se on mielestäni molempien osapuolten tosi tarpeellista, varsinkin työsuhteen alussa tiedostaa, että haluanko mä satsata tähän sen, että tämä näyttää siltä, että mä joudun tekemään kovasti töitä, että onko mä valmis siihen, koska jos mä en ole valmis enkä aio tehdä töitä, niin sitten tulee epäonnistumaan. Moni työyhteisön kriisi on myös helpompi välttää tai ainakin selvittää, kun me ymmärtää paremmin erilaisia luonteen piirteitä ja miten ne näyttäytyy työelämässä ja työn arjessa. Ehkä tulla sitten odottaneeksi toiselta tai myöskään itseltämme sellaisia asioita, jotka aiheuttaa
liian suurta epämukavuutta ja ennen pitkää kuormittaa meitä. Mä halusin tässä jaksossa puhua näistä luonteen piirteistä ja sitten nimenomaan introversiosta ja ekstroversiosta. Koska niin nämä kaksi on nyt semmoista luonteen piirrettä, jotka on mun mielestä ehkä niin kuin eniten väärin ymmärrettyjä niin kuin kansankielellä, kadunkielellä tai tämmöisessä niin kuin yleisessä keskustelussa. Jostain syystä sanotaan, että ekstrovertit on ikään kuin se ankkalina Hannu Hanhi, joka on aina niin kuin muodissa ja aina tarpeen, ja kaikki haluaa mieluummin niin kuin niitä Hannu Hanheja, niitä ekstrovertteja. Ja sitten introvertti on jotenkin tämmöinen niin kuin akuankka, tämmöinen ikuinen epäonnistuja. Että on vähän sellainen niin kuin työpaikan reppana. No siis mä oon introvertti, ja mä en todellakaan koe olleeni koskaan työpaikan reppana, ja ajattelen enää itseäni epäonnistujana lainkaan. Ja introversiossa on paljon semmoisia vahvuuksia, joita ekstroverteilta taas puuttuu, mutta samalla tavalla ekstroverteillä on paljon sellaisia vahvuuksia, jotka minulta niin kuin introverttina puuttuu. Mulla on jotain ekstrovertin piirteitä, mutta mä oon paljon vahvemmin introvertti kuin ekstrovertti. Ja se on musta kans tärkeä ymmärtää, että itse asiassa niin kuin ihmisistä vain todella marginaalisen pieni osa on niin kuin tavallaan 100 tai lähes 100% ekstrovertteja ja tai lähes 100% introvertteja. Yleensä niin kuin suurin osa ihmisistä on jotain siltä väliltä. Ja asia, jonka aikanaan Laineen Kirsiltä opin, on se, että sitten meillä on niin kuin tilanteen mukaisesti taipumus ikään kuin painottaa meidän introversiota tai ekstroversiota sen mukaan, että mitä se ympäristö joku vaatii meiltä. Sitten jos me ollaan tosi pitkään niin jossain tietytyyppisessä ympäristössä, että se toinen osa alkaa niin kuin vahvistumaan. Mulle on esimerkiksi käynyt näin. Mä oon ollut mun työuran alussa paljon enemmän niin kuin ekstrovertti kuin introvertti, mutta sitten yrittäjyyden myötä, kun mä oon myös joutunut paljon olemaan yksin ja tekemään yksin, niin, ja joutunut tekemään niin kuin tuotekehitystä tai palvelukehitystä, jota mun on ollut pakko tehdä yksin, että mä saan jotain aikaiseksi, niin sitten mä oon tavallaan se introvertin ominaisuudet minussa on niin kuin nousseet enemmän siihen pintaan ja vahvistuneet. Yleensä kun mä sanon ihmisille, että mä oon introvertti, niin mun tuntevat ja mun kanssa paljon aikaa viettäneet ihmiset purskahtavat naapurin. He katsoo mun epäuskoisesti. He ei usko mua siksi, että he tuntevat mut puheliaana, sosiaalisena, äänekkäänä, joukon hauskuuttajana. Mähän vien silloin paljon tilaa ja nautin keskipisteenä olemisesta. Mutta siis tuttujen seurassa. Introverteille on ominaista se, että tuttujen seurassa he voi olla ihan kuin ekstrovertit. Tai ainakin ihan kuin sellaiset ekstrovertit, joita me ajattelemme, että ekstrovertit ovat. Mutta ventovieraat ihmiset saa introverttien olon usein hyvin epämukavaksi. Myös mun. Jos mä en saa valmistautua niin sosiaaliseen tilanteeseen, niin mä menen tosi helposti lukkoon. Mun on vaikea saada mun suusta ulos mitään järkiperäistä. On tosi huono small talkissa. Mä käännyn itseeni tilaisuuksissa, jossa mä oon yksin ja jossa on mulle paljon vieraita ihmisiä. Ja se on syy, miksi mä en käy yksin missään tapahtumassa tai tilaisuudessa, johon liittyy seurustelu. Mutta mä menen niihin tosi mielelläni tuttujen kanssa. Ja silloin mä nautin ihan hirveästi myös uusiin ihmisiin tutustumisesta. Mutta mä tarvin siihen bufferiksi väliin ne niin kuin tutut, jotka on taas ekstroverttejä enemmän, jotka auttaa muakin tutustumaan muihin. Mä huomaan, että tulee niin kuin valmistelematon tilanne, että esimerkiksi joissain kokouksissa, joissa on paljon ihmisiä ja niin kuin vieraita ihmisiä, esitellään jotain asiaa ensi kertaa, ja sitten kysytään jotain tai pyydetään kommentteja, niin ja sitten ei ole paljon aikaa niin vaikka valmistautua, että tavallaan niin suoraan siitä rykästä jotain järkevää. Mä huomaan, että mä en saa koskaan sanottua mitään järkevää. Ja sitten ne asiat tulee mun suusta ulos jotenkin puolustuskannalla, tai mä ainakin itse kuulen ne sellaisena vähän aggressiivisena, ja niin kuin, että ne tulee silleen puolustuksen omaisesti. Ja sitten kun mä oon saanut sen asian sanottu, niin sitten mä jotenkin hävettäen aloittaa aina, että miten se nyt taas tuli tollaan. Ja sitten sen jälkeen mä aina ajattelen, että mun pitää seuraavaksi muistaa sanoa vaan hyviä asioita, positiivisia asioita, eikä mun mielipiteitä mistään, kun mä en saa niitä mielipiteitä valmistelematta sanottua mitenkään niin kuin hienosti. Ja sitten mä aina ihailen ihmisiä, kuten Kaimaani Susanna Paloheimoa, joka on ihan niin kuin järjettömän lahjakas ulosannissaan. Ja sitten
me ollaan, käydään joissain samoissa kokouksissa ja näissä monesti, että ensin sanoo Susanna Rantanen ja töksäyttää jotain niin kuin, jota häpeän sen jälkeen. Ja sitten sanoo Susanna Paloheimo, joka kertoo jotain niin upeaa ja hienoa ja niin kuin viisasta, että sit niin kuin itseään olottaa siinä vieressä niin kuin vielä enemmän. Se on introverttiyttä, että tarvitsee valmisteluaikaa saadakseen ajatukset suustaan ulos. Ja tämä näkyy esimerkiksi työyhteisössä palavereissa just sellaisessa, että tai työpajoissa asiakkaiden kanssa, että ne ekstrovertit niin kuin koko ajan äänessä, ne introvertit on hiljaa. Ja silloin niin kuin hyvät, esimerkiksi työpajan fasilitaattori osaa antaa myös introvertille mahdollisuuden saada ne omat ajatukset suustaan ulos. No joskus käy niin, että mä oon jossain tapahtumassa yksin, harvoin, koska mä pyrin välttämään niitä. Ja sitten lentovieras ihminen lähestyy mua. Ja jos hän on aktiivinen sosiaalisesti, käynnistää sen keskustelun ja on tavallaan niin kuin semmoinen tervetullut ja kiinnostunut minusta ja auttaa mua avautumaan, niin silloin mä saan suhteellisen helposti sen seurallisen ihmisen itsestäni ulos. Ja silloin mulle tulee sellainen mukava olo ja vapautunut olo ja mua niin kuin jännittää se sosiaalinen tilanne paljon vähemmän. Mun on niin paljon helpompi keskustella kirjallisesti kuin suullisesti. Mä esimerkiksi vihaan puhelimessa puhumista yli kaiken. Mä puhun puhelimessa vain omasta aloitteesta silloin, kun mä oon saanut valita sen hetken, sopivan hetken. Ja mä puhun ystävien ja läheisten kanssa silloin tosi mielellään, siis vaikka tunteja putkeen. Mutta mä en pidä siitä, että mun puhelin soi ja häiritsee mua ja joku yrittää tavoitella mua mulle itselleen niin kuin tavallaan sopimattomaan aikaan. Mulla on aina puhelin äänettömällä, aina. Ja kaikki, jotka tuntee mut, tietää, että mua ei kannata puhelimitse yrittää, he osaa lähettää viestin, kysyä, koska voidaan puhua. Tai sitten he tietää, että jos he yrittää soittaa, niin he ei ota sit itseensä, että mua on niin kuin mahdoton saada kiinni. Mä soitan kyllä sitten takaisin, kun mulla on hyvä hetki. Tai laitan viestin, jos niin kuin on sellainen tilanne. Mä en just koskaan vastaa lentovieraiden soittoyrityksiä, sen takia mä ohjaan esimerkiksi niin kuin ammatillisesti meidän nettisivuilla kaikki yhteydenotot sähköpostiin. Mä vastaan kirjoittamalla kyllä, yleensä saman päivän. Mä oon hyvin valikoiva sen suhteen, että mitä mä jaan ja kerron itsestäni lentovieraalle ihmiselle. Tämäkin on yksi sellainen introvertin ominaisuus, jonka saatat tunnistaa itsessäsi. Ja sen takia esimerkiksi kun mun ammatti on kuitenkin toimia sosiaalisessa mediassa, että esimerkkiä siellä vuorovaikuttaa, verkostoitua ja myös niin kuin ammatillisesti oman sosiaalisen median käytön kautta oppia niitä asioita sosiaalisesta mediasta, joita niin kuin on tarpeellista opettaa myös meidän asiakkaille, niin mä oon huomannut, että mä oon tosi niin kuin innokas esiintymään esimerkiksi somessa ammatillisesti tämän oman asiani edustajana. Mä oon itse asiassa tosi vakuuttava esiintyjä. Mä käyn paljon puhujakeikoilla ja tietysti näitä podcasteja nauhoittelen ja mä saan tosi paljon palautetta mun esiintymisestä, siis hyvää palautetta mun esiintymisestä. Mä nautin lavalla olemisesta. Siis mä oon harrastanut monipuolisesti näyttelemistä lapsena ja nuorena. Mutta se on aina sen jonkun tietyn roolin takana. Tässä tapauksessa niin kuin ammatillisen roolin takana. En mä siellä somessa juurikaan jaa, niin kuin, tai mulla on aika suuri filtteri siihen, että mitä mä siellä jaan itsestäni henkilönä, mutta mä tiedän, että ollakseni ammatillisesti vakuuttava ja vaikuttava, niin mun täytyy antaa myös itsestäni. Ja mä annan niin kuin paljon, mutta mä annan tosi valikoivasti. Introvertit esiintyy mielellään jollain asialla, joka on heille tärkeä, jonka he osaa, ja he haluaa siitä asiasta kyllä mielellään puhua. Kun mä esiinnyn ammatillisesti, niin huomio kiinnittyy siihen, että mitä mä osaan ja mistä mä puhun. Siksi mä en koskaan esiinny teemoista, joista mulle ei ole mielestäni mitään asiantuntevaa sanottavaa. Se ei vaan kiinnosta mua. Mä en halua puhujakeikkaa siksi, että mä pääsisin puhumaan. Mä haluan puhujakeikan siksi, että mä pääsen puhumaan tästä mulle tärkeästä asiasta, eli osaajan yleisöön vaikuttamisesta ja H2-markkinoinnista ja vaikuttavan työnantajabrändin rakentamisesta ja näin poispäin. Sitten kun mä paneudun johonkin asiaan, niin mä paneudun siihen todella niin kuin syviä mutia myöden. Se on introverteille tosi tyypillistä. Mun puolisoni, businesspartnerini Leo, hän on myös introvertti, mutta hän on erilainen introvertti kuin minä. Hänelle tämä eristäytyminen on sosiaalisesti tosi tiukkaa. Hän on todella paljon kaivannut niin kuin kodin ulkopuolisen maailman virikkeitä. Hän käy ajeluilla,
hän lähtee niin kuin ihmisten ilmoille kauppaa muuta. Hän ei halua välttämättä jutella muiden kanssa, mutta hän haluaa niitä virikkeitä siitä ulkopuolisesta maailmasta. Mä en ole kirjaimellisesti käynyt kuin yksin tai koiran kanssa lenkillä kertaviikossa ruokakaupassa, pari kertaa ulkona treenaamassa mun PT:n kanssa, yhden kerran Helsingin keskustassa kampaajalla ja yhden kerran Helsingin keskustassa siis 9 viikon aikana perheen kanssa vaan kävelemässä ja vähän niin kuin katselemassa maailmaa. Eikä mulla ole mitään tarvetta lähteä mihinkään. Mun puoliso on myös parempi ilmaisemaan itseään suullisesti kuin kirjallisesti. Mutta hän ei tykkää käydä missään tapahtumissa lainkaan, ei edes niin kuin nauti tavallaan mistään tämmöisistä kekkereistä. Niin kuin lähtökohtaisesti ei halua lähteä kekkereihin, ei sukujuhlineen mihinkään. Ne on hänelle enemmän semmoinen, niin kuin, että onko meidän pakko. Hän ei ole luontainen seurustelija, mutta sitten hän saa kytketty itsestään sen niin kuin luontaisen seurustelijan, kun hänen tarvii. Mä olen taas tuttujen kanssa todella luontainen seurustelija. Mun puoliso on paljon parempi lentovieraiden kanssa silloin, kun sen tarve tulee. Hän on siis meistä se, joka tekee uusi asiakashankintaa. Mä en tee sitä lainkaan. Mä en vaan halua. Se on mulle tosi epämiellyttävää. Sen takia mä teen meillä sitä sisältömarkkinointia, somemarkkinointia ja tätä podcastia, sitä englanninkielistä podcastia, rakennan eminen brändivetovoimaa ja omaa vetovoimaa, jotta mä saan inboundina nämä yhteydenotot. Mä oon siinä tosi hyvä ja mä saan tehdä sitä yksinään täällä kotona. No sit Eminessä esimerkiksi Eve on ihan tosi vahvasti enemmän ekstrovertti kuin introvertti. Evehän siis niin kuin suorastaan puhkeaa kukkaan, kun on joku tapahtuma, joku tilaisuus, missä pääsee seurustelemaan, verkostoitumaan, tutustumaan ventovieraiden tai ventovieraisiin ihmisiin. Hän on niin kuin ihan siis niin kuin kirjaimellisesti tämmöinen hersyvä social butterfly. Ja mä oon aivan varma, että Evelle tämä koronaeristäytyminen on ollut ihan kauheata. Sen sijaan Siiri on tosi samanlainen kuin minä. Hän on herkkä, hän on luova taiteilija sielu, hän viihtyy myös yksin hyvin, tykkää niin kuin harrastaa omia juttuja, paneutua taiteeseen, soittamiseen ja kutomiseen. Ja hän tykkää niin kuin oman sen tutun pienen piirinsä kanssa kyllä viihtyy tosi hyvin ja on siinä sosiaalinen. On töissä kyllä tosi sosiaalinen, mutta myös niin kuin tykkää keskittyä työntekoon ja niin kuin omaan juttuunsa. Siiri ei tykkää yhtään esiintymisestä, ei niin kuin lainkaan siis minkäänlaisen asiakasjoukon edessä, kun taas mä rakastan sitä. Siirikin viihtyy siis tosi paljon yksin, eikä olekaan kärsinyt eristäytymisestä samalla tavalla kuin esimerkiksi Lexa, ja kun esimerkiksi mä oon varma, että myös Eve. No sitten Tanja taas on lähempänä Lexaa siinä, että kumpikin heistä pärjää sekä yksinään että ihmisten parissa. Ja jos saman akselin toisessa päässä on introvertti ja toisessa ekstrovertti, niin heillä on niin kuin luontevampaa sukkuloida myös sinne ekstroverttipäähän, kun taas mä ja Siiri kaadutaan enemmän sinne introverttisuuntaan ja etenkin sinne ekstroverttisuuntaan. Vaikka me voidaan sanoa, että minä olen introvertti ja hän on ekstrovertti, niin mulla on silti tosi erilaisia meidän luonteelta ja tavallaan erilaiset piirteet ja vahvuudet ja heikkoudet korostuu sen introverttiydenkin tai sen ekstroverttiydenkin sisällä. Erilaiset tarpeet nousee esille. Et se, että sä oot introvertti tai ekstrovertti, niin se ei todellakaan mustavalkoista. Se on niin kuin enemmän kuin 50 Shades of Grey. Ja kaikkien meidänkin luonteenpiirteet täällä Eminessä, kaikki persoonat on ihan yhtä arvokkaita ja tärkeitä. Ja eniten nämä meidän persoonat meillä ja teillä töissä vaikuttaa siihen, että miten teille kullekin on luontevaa ja mieluisaa tehdä töitä, hoitaa niitä asetettuja vastuita ja tehtäviä, toimia toisten kanssa ja kuinka hyvin työyhteisö sallii sen, että sä saat olla niin kuin sulle on hyvä olla ja mä saan olla niin kuin mulle on hyvä olla. Ja kuinka paljon me pakotetaan toisia siihen muottiin, mikä on meille itsellemme luontevaa. Ja se on myös niin kuin siinä vaikuttamisen ymmärtämisessä ihan tosi keskeistä, että me ihmiset ollaan niin erilaisia. Jos me halutaan oikeasti vaikuttaa toisen ihmisen ajatteluun, asenteisiin, toimintaan, mielipiteisiin, päätöksentekoon, muuttaa jotain hänen mielessään, hänen tapaansa toimia ja ajatella niin kuin me halutaan tehdä, kun me rekrytoidaan, kun me rakennetaan työnantajakuvaa, kun me kehitetään yrityskulttuuria, kun me rakennetaan
työnantajabrändiä, kun me johdetaan, niin kaikissa näissä tilanteissa me halutaan saada meidän yleisöä toimimaan jotenkin sellaisella tavalla, josta on meille hyötyä. Meidän täytyy ymmärtää se, että me ei saada sitä hyötyä itsellemme, ellei me ensin käännetä sitä siihen, että mitä se vastapuoli tarvitsee, mikä on hänelle hyvä, miten hänen voi vaikuttaa parhaiten ja mitä arvoa hän saa siitä ensisijaisesti. Introverttiyden ja ekstroverttiyden ymmärtäminen on tosi tärkeää ja niistä kumpuu paljon sellaisia voimavaroja, jotka auttaa meitä ymmärtämään, että miksi on näin. Ja tässä saatan olla väärässä, Juho ja Kirsi voi korjata tai ihan kuka muukin asiasta enemmän tietävä. Mutta jotenkin mä oon itse aina ajatellut, että vaikka mä tiedän siis, että virallisesti ei ole näin, että introvertti ja ekstrovertti ei ole mitkään niin kuin ihan ylimmäiset niin kuin otsikot, jonka alle tipahtaa kaikki. Mutta jotenkin se niin kuin introverttiyteenkin ja tavallaan sen polun niin kuin siihen sukeltamiseen liittyy paljon myös sellaisia piirteitä, jotka niin kuin ekstrovertillä ei ole vahvoja, voi olla hänelle heikkouksia ja toisinpäin. Ja minusta on niin sellaisia asioita, että meidän täytyy olla enemmän kiinnostuneita toisista ihmisistä voidaksemme vaikuttaa ja saavuttaa omat tavoitteemme. Mutta ei manipuloiden, vaan niin, että meillä on aina tavallaan mielessä se yhteinen win-win interest. Silvia Luehkeen, mä en tiedä miten hänen sukunimi lausutaan, hän on kirjoittanut sellaisen kirjan kuin The Power of Personality, How Introverts and Extroverts Can Combine to Amazing Effect. Se on itse asiassa tosi hyvää luettavaa ja avaa semmoista niin kuin ymmärrystä introversion ja ekstroversion eroista ja yhtäläisyyksistä. Mä laitan tuon jakson, tai tämän jakson teema-artikkeli yme.fi/podcast143, niin ensinnäkin tuossa Lokinin kirjassa on hyvä semmoinen niin kuin lyhyt lista introvertin ja ekstrovertin semmoisista niin kuin toisinsa rinnasteisista vahvuuksista, niin kuin luonteen piirteistä. Ehkä niiden avulla tunnistat itsesi tai sun kollegan tai ystävän tai kumppanin. Ja sitten ylipäätään niin laitan linkin siihen kirjaan, koska jos sua kiinnostaa ymmärtää paremmin ihmisen käyttäytymistä työelämässä, niin kyllä siihen kannattaa perehtyä. Mutta musta ehkä niin kuin suurin oppi, mitä mä oon itse niin kuin näiden 20 vuoden aikana oppinut, on se, että että jos joku asia, josta ei kannata tehdä oletuksia, niin se on kyllä ihmisen persoona. Että nämä antaa meille tavallaan niin kuin välineitä, joiden avulla me pystytään ymmärtämään toisia paremmin, mutta se ei ole koskaan musta vahvista. Ei koskaan. Tämä oli vaikuttava työnantajabrändi podcast jakso numero 143. Eli se jakson teema-artikkeli löytyy sivulta emine.fi/143. Se on ensi viikkoon. Kuullaan.